Hei, jätkä, ootko nää kuullut siitä Blizzard-askasta? Joo, jotain. Mä just katsoin sen subscriberin accountti, että sillä on 200 tilaajaa. Wow, se on aika monta. No, mä kuulin, että se äijä on pyristellut pitkään, että se saa ne luvut. Haa, no toivotaan, että saa pian lisää. Joo, toivotaan. Hei, mitä meillä oikein on käsissä tässä? Liitotauluja. Mitä me oikein piirretään? En mä tiedä. Mä oon katsonut, mitä sä piirrät, mutta sä et oo piirtänyt mitään. Mä oon katsonut, mitä sä piirrät, mutta sä et oo piirtänyt yhtään mitään. Mä kysyin, mitä me piirretään. Okei. Piirretään toi tyyppi, joka seisoo meidän edessä. Mut hetkinen. Eikö toi oo se päähenkilö? Päähenkilö? Siis tää niinku pelin. Niinku Chinnohin päähenkilö, Lukas. No, mut jos se on päähenkilö, niin mitä me ollaan? Paikallaan sopii sivuhenkilöitä vai? Ei se voi olla totta. Hei, äijät, mitä toki teette? Ei mitään. Me vaan tuijotetaan toisiamme ja puhutaan omituisia. Eksistentiaali kriisi, mä oon sivuhenkilö. Tervehdys kaikille, minä olen Blizzardska, tervetuloa takaisin Pokemon Platinum Randomizer Combo-lokke haasteeseen. Meidän piti mennä katsomaan meidän viime kerran löytämme. Just kumman syystä nyt on jotain pientä lakin poikasta tässä, mutta se saattaa johtua sitten, että kone on justiinsa tämän päivän aikana, kun meikään nauhoittaa, niin olen tämän 200 tilan spesiaalin striimannut, niin se on ottanut vähän itsensä siitä. Ja Saku on meidän ensimmäinen boksin asukki, ja hän on Quiet Nature. Ei ihan tue sitä polifrathia, mitä me oikein aiotaan, mutta on sekin special attackeri. Quick feet, jos tulee statusongelma. Se ei ole huono ollenkaan. Se korreloi tähän menetykseemme, kun speedstati miinuksella. Sitten löytyy Clampi, Fakterssi, Bugbite ja Mirror Move. Aika iso coverage sinänsä. Fyysistä settiä ja sitä on hyvä pitää. Tosiaankin viime kerralla lähdettiin voittamaan rivaaliin ja tultiin tänne kaupunkiin ja kohdattiin semmoinen auringonpalvelija, hyökkääviä ammoniittejä ja nyt me ollaan tässä hiilikaupungissa, nyt meidän pitäisi lähteä tuonne kaivoksen suuntaan. Ollaanko me hiilattu puoksuun? Ja etsiä lapio. Ja haetaan se meidän lapio. Hiekkalaatikon lapiokin käy, kyllä sillä saa jotain hiekkaa siirrettyä. Sillä kaivaudutaan vuoren sisälle. Spinkskarfi. Okei, me vasta löydettiin sininen huivi. Nyt meillä on sitten pinkki. Me niinku kerätään kaikki värit. Could I catch them all? mulla on vaihtoehto sit valita sitten tämän niinku scarfin kanssa. Et niin siinä mielessä. Pahoittelen, jos nyt tulee jonkinnäköistä pientä lagia. Tää kone on tosiaankin ollut päällä. Joo, tää lagaa myös mun päätyön, mutta ei kovin pahasti. Okei. Mutta siis tässä nyt ainakin pyörii tosi hyvin. Et jos yes. Se on hieman vaikutusta. Katsotaan, mitä näillä on. Tapasin Machopin tuolla routella, ja ne on meidän ikuiset partnerit. No niin, ja täältä löytyy Routes. Otamme sen kiinni. Yes. Let's. Ja download. Okei. Mitä te lataatte? Tääkin vetää jotain psyykkisiä asteita avaruudesta, ja sen avulla päättää, että also se on female Routes. Just. Nyt me nimeämme sen. No. Yes. Okei, onko sulla jo nimi mielessä? Käytyy kai sille jotain keksiä. Feeling Pokemon. If its horns capture the warm feelings of people or Pokemon, its body warms up slightly. Kato, sen se downloadas. Se downloadas meidän warm feelingit, että me halutaan ottaa se. Mikäs tän nimi on? Mä annan tämän nimeksi vaan Maiden. Maiden. Okei. Maiden. Ja nytten meikäläinen tekee, otas hetkinen, vaikuttaaks tämä yhtään lakiin? Ei taida vaikuttaa kauhean paljon, mutta nyt on nopeutusmappi hetkeksi päällä, pahoittelen siitä. FPS lasketaan takaisin. Nytten teen semmosen typerän ihmisratkaisun, että meikäläinen resettää tämmönen emulaattori vähentääkseen lagia, joten
Palataan ihan hetken kuluttua asiaan. And we are back. Yes. Eteenpäin jatkuu matka ja niin ei näytä paranevan tuo laki millään. No se voi olla, että se paranee sit kun me poistumme täältä kaivoksesta. Niin. Se saattaa olla sekin. Se, mä veikkaan, että se on tää kaivos vaan. Veikkaan. Feraligatori. No toi onkin aika mielenkiintoista. Feraligatori. Aika monen suosikki on Totodile tosta Generaatio 2, mutta Typhlosion on minun mieleen. Kukaan ei huomioi Grass-tyypin mekaniumia. Mä olen ollut ei tässä oikein tilanteessa aiemminkin. I've been in this situation before. And I don't intend to die. Mun mielestä Meganium on siitä kiva, että se on just periaatteessa silloin vedetään noita statusliikkeitä paljon ja lightscreenia ja niin eteenpäin, mut ei se kyllä ole läheskään yhtä hyvä kuin ne kaksi muuta. Varsinkin kun eka salikin on flying-tyyppiä, niin jos sä aloitat Chikoritalla, niin se vaikeuttaa sitä pelin alkua huomattavasti. Yes. Mut siis, on mäkin käyttänyt joskus, kun mä oon noita Gen 2 pelejä pelannut, niin on mä käyttänyt Meganiumia tämmöstä, niin kun välillä tuntuu, että täytyy käyttää kaikkea. Meikään jokaisessa generaatiossa, mitä mä oon pelannut, niin mä oon käyttänyt niitä kaikkia starttereita. Et kokemusta on kaikesta, käytännössä. Mm. Musta tuntuu, että tää on pakko olla se kaivos, tai sit apua! Isä! Äiti! Hello! Latios! Jantsa! Mitä sulle sujuu täällä kaivoksessa vaan chillaillen? Katoo! Jantsa! Miksi sä et juossu? Koska minä olen rohkea. Wow! Me muuten tapetaan se tällä. Se kuolee pois, Sonny. Se he. Ja atakki on laskettu, eli MUDADAA! Ne putoaa. Ei mitään. Kuinka paljon expoa me saadaan tämän tappamisesta? Haluankin nähdä. 100! 80. 180. Mut on se jotain. On se vaan. Jantsa on paras janma. Varoitus, jos sieltä tulee uusi sellainen, niin Kurageel ei välttämättä ota iskua. Nanaber on Pokemon Go:ssa hyödyllinen Mario. Tässä se ei niinkään ole. Olen saanut Hedarin tästä alkoholijuomista. Mä kato Wishmureita. Wishmur. Se on kans yks juttu, mitä mä käytin Emeraldis ekalla läpipelulla. Se oli oikeastaan loppujen lopuksi ihan hauska idea. Expaudin minäkin on käyttänyt, mukava otus se. Se on valannut yhden kokonaisen luolastonkin itselleensä. Olemassaololleen on vallattu yksi ainut paikka heille. God, kun suomen kieli on vaikea, pitäisi puhua englantia, niin ei tulisi tämmöisiä mistakes. Kyllä, olen samaa mieltä. Also, tuolla tyypillä on sitten Mato. Mutta me tiedämme, että Mato pystyy pötkimään. Pois on teillä. Joo, Mega Beedrill on aika kova kyllä. Ennen vaan niinku heikko ampiainen, mut sit tulee semmonen siistinäköinen mega, niin mitä tuli sanottua monta generaatiota sitten. Ups. Se onkin nyt OP sitten. Ilmeisesti. Warebys. Tätäkin harvoin näkee. Tai hanteilija nyt näkee vähemmän, koska Warebys ehkä se suositumpi näistä. Yeah. Pystyy vetämään Shell Smash-taktiikkaa. No onhan toi hanteen, se osaa Liquidationin, Crunchin ja Ice Fangin. Ja Shell Smash se on sekin ihan rajusetti. Mm. Hirviön setti se on. God. Kaikki Shell Smash-setit on oikeesti sellaiset, jos niitä ei tapa heti, niin ne on ongelma. Kyllä. Kuinka monta minuuttia me vedettiin sitä ensimmäistä osiota tosta? Noin vartti, koska... Tai vartti yhteensä ollaan nyt kuvattu, koska me aloitettiin puolelta. Alright. Elikkä meillä on tässä vielä aikaa sentään. Mm. Päästä salille ja takaisin. Me pääsimme salille ja takaisin. Pelastamme Rovanin ilkeäntä galaktikin jäseneltä. Mä haluun tietää, että ne tänään ja siksi meillä on kiire. Mä epäilen, että me ei päästä niin kauas, mutta katsotaan. Minä pyrin rukoilen armoa ja itken. Älä itke, hyvä mies.
itkeminen on heikoilla. Ai niin, mä unohdin, että meillä on choice-peksit. Greppaberry. Ensin annetaan banaanimarja, sitten annetaan greippimarjaa. Tää on nyt taas vaan joku marjalaakso. Ei tää on marjalaakso, tää on... Hoen on marjaparatiisi, ei tämä. Tänne on vaan sadateltu näitä harvinaisia marjoja, siksi mä oon täällä. Me emme voi palata nää Hoeniin sinne paikkaan, missä se hulluus on lähtenyt käyntiin. Mut jos muut halutaan parantaa hulluudesta, mut pitää viedä sinne takaisin. Perustuen siihen logiikkaan, että sillä se lähtee, millä se on tullut. Also, toi tyyppi demonstroi juuri äsken, että kun olet työskennellyt kaivoksessa tarpeeksi kauan, voit lyödä käsin kiviä rikkiin. Sillä... Siitä tällaisen voimat Perikin haluaa, kirjat petti sen, niin on kipu! Tämä olisi ollut niin hyvä kandidaattitiimi, jos tämä olisi pelkästään Nutslokke, mutta tämä on Nunalokke, Vetlokke. Niin täytyy joskus vetää semmonen joskus tulevaisuudessa, jos nyt enää olen olemassa enää tulevaisuudessa, koska... Miten tää lintu eksy tänne? No, luolan ovi oli auki. Kaivoksia ove ei suljeta koskaan, elikkä... Sulkekaa kaivoksen ovet, ettei tänne pääse lintuja. Joo, me otetaan se meidän pikkunen lapio, ja täytetään se kolo hiekalla, niin sitten sinne ne linnut. Ai toi suuaukko täytetään semmosella. Kyllä, me haudataan toi koko suuaukko hiekalla. Mut ei me voida sitä kokonaan sulkea, kun tää menee liukuhina, että täältä menee tätä hiiltä. Täällä menee charcoali. This is the charcoal that we use as an item for to boost fire type moves. This is the one. This is the place. Jos sitä massa tuotetaan noin paljon, niin miten se voi olla niin arvokasta? No, jos hiili on kyllä aika kannattavaa louhintatavaraa, kuten myöskin maakaasu ja maaöljy. Kaikki mineraalit maailmassa, mitä täältä löytyy, niin on aina kannattavaa. Paitsi sitten se jätekivi. Nyt me ollaan rupeamassa argumentoimaan ympäristön lämpenemisistä ja kehistävästä. En voi sillä mitään, että mä opiskelen näitä juttuja, nämä on niitä asioita, mitä mun pitää pian oppia. Ja laki näyttää huomattavasti nyt poistuneesta. Joo, se oli vaan se kaivoksen syvin kerros. Typerä kaivos. Signaalihäiriö tuli, kun mentiin niin syvälle. Kyllä. Kyllä. Yes. Saatiin vanha kunnon kriketti. Alsu, miksi sä menit Sky Uppercutilla, kun se on... Mä tein Secret Powerin. Se lakaa silti vielä sen verran mulle, mutta no joo, sillä ei ole väliä. Näytti eriltä. Bug Bite. Krikatuna on hieno Pokemon. Sekin paljon damagea. Sillä on teknikiani Hidden Ability, ja se osaa Stikivepsit. Felstingerilla lähtee liikenteeseen, niin sit se tappaa kaikki. Felstinger on vielä teknikian boostattu, niin se tappaa. Yep. Nyt ymmärsin, miksi taistelet minua vastaan. Sun pitäis tajuta se, kun mä tuun salille, ja sun pitää olla henkisesti eikö sä kuunnella yhtään, mitä salijohtaja sanoo? Kun minä tulen tänne, niin sinä saat turpaan. Väärä. Tiedän. En ajatellut aiheuttaa avioerokriisejä meidän tiimissämme. Hajottaa meidän tiimiä. Usakenjane. Mä ajattelin, että mikä toi vapausrinki vaan oli, joka siinä kiersi, mutta... Se oli semmonen pieni parivaihto. Päätty nopeasti. Siellä oli operaattori, jolla on pikku skorpi. Puhdistus. Sinä et selviä tästä. No juu, ei välttämättä. Sinä et ole Overwatchissa. Sinä et selviä. Mitä? Nonii! Okay. Enkö mä puhdistanutkaan sitä? Sä et puhdistanut tätä skorpionia tarpeeksi hyvin. Siinä oli tietokonevirus, koska se oli operaattori. Tietokonevirus? Tietokone skorpioni. Marstomp. Ei oo mitään syytä poistaa poiskaan. Marstomp. Booster se vaan purkee. Siellä itsesti. Sarja on hyvä. Mä en oo sarjaa pelannut Overwatchissa ollenkaan vielä. Sitten taas mä en oo pelannut Overwatchia sitten joulukuun. Kun mä ostin tämän pelin, niin mä en oo siitä asti pelannut. Ei siksi, että mä en halua, mutta mulla ei vaan ollut aikaa. Tai motivaatiota. Mulla on kaikkea. Mä en pelannut sitä vähän aikaan. Mä kyllä meinaan sarjaa. Kaikkea muuta, en mä voi ehtii elämässä pelata kaikkea. Tekis mieli, mut ei oo. On tärkeämpiäkin asioita. Joo, tässä pari päivää sitten tuli Siv 6 Gathering Storm, ja mä oon vähän silleen,
but I want to play, but no. Sillä oli Aquette ja Smelling Salt. Haiseva suola. Se kantaa mukana hajun suolaa, jonka se vetää, älä kysy mistä. Mä sanoin älä kysy mistä. Mä arvaan, mistä se tämän varasti tämän suolan. Se vei sen tuolta salin työntekijöiden takahuoneesta. Joo, tää työntekijöiden takahuone, jossa noi pikkupojat käy juomassa mehua. Ja se kävi sieltä pöllimässä suolaa. Ja kanto sen tänne. Se oli Veronika. Nyryttävää. Suolan käyttäminen on nyryttävää. Suolaa käytetään silloin, kun on hävinnyt taistelun, josta on suuttunut. Tai vaihtoehtoisesti se on reiken, ja se ottaa sen suolapurki ja huutaa Salt Splash! Salt Splash! Salt Splash! Se on Reikenin yksi salaisista liikkeistä, jossa hän heittää suolaa raivokkaasti ympärilleen. Paitsi nyt se oli Marstomp, so... Se on yksi Marstompin salaisista liikkeistä. Tai Marstompi heittelee suolaa, jonka hän pölli pikkulasten mehusta. Itse asiassa tämä suola on nyt hyvä referenssi, koska nyt mehän menee salille. Ja me otellaan nyt merkittävää henkilöä vastaan tässä. Niin se suola puhdistaa tämän kehän kaikesta epäonnesta. Tai sitten se nimenomaan antaa sitä. Ja kenelle me annetaan kunnia voittaa ensimmäinen sali? Astakaa päätä sinä. Minä en osaa. No kokeillaan meidän starterilla. Yamcha ja Kuragel. Noniin, luotan teihin. Ensi kerran mennään sitten Tsarella haamukausulla liikenteeseen, jos on helossa siihen asti. Nyt vaan toivotaan, että sille ei oikeasti ole kivityyppiä, koska jos on, niin me ollaan vähän kusessa. Toivottavasti käy hyvin. Tervetuloa Orenburgin Tsarelle, olen Rourke, vaan et ole. Olen se treeneri, joka on päättänyt kävellä ylipäästi kivipokemonin rinnalla ja näin ja rikkoa kiviä paljaan käsiin. Kyllä, minä osaan rikkoa sen, koska isäni käytti lapiota, minulla ei ollut varaa lapion, käytin käsiä, niin siksi olen kovempi kuin isäni. Roar Anne! Kyllä. Se on Anne. Ja hän okay. on designeri. Designer Anne. Hän on vibrava. Tekee niistä uusia design-juttuja, sillä on vibrava. Haa. Me olemme samanlaisia! Kaksi sudenkorentoa, jeee! Now you die. Sine! Oh! Oh no! Ei! Mitä? Yamcha on elossa! Onks mulla hiilausesineitä muuten? Jos ei ole, niin mä olen kuseessa! Dragon Pulse? Mitä isku noin nyt oikein on? Ice Beam ja Dragon Pulse? Mulla on kaksi potioni, niin se... Okei, mut joo, nyt me eletään silti kyllä toinen, so... Let's just attack. Mä oon nopeampi onneksi. Mulla on modestina tuo. Earth Power! Oh. Oh no. Oh no. Oh no you don't! Oh my god! This turned bad. And now he's using a potion, of course. Ei toi auta mitään. Ei toi auta mitään. Me voidaan prediktata, että se vetää Earth Powerin ja vaihtaa Yamchan, mut silloinkin... No okei, okay. Yamchan se Air Cutter vei silti puol HP:ta. Älä nyt vaida iskua, älä tee sitä, älä missään nimessä vaida iskua. Se luki... Älä tapa, please Yamcha. Oh my god! Air Cutter, se voi kritata, no niin. Nyt on vaan ongelma, että se voisi alkaa spämmiä Ice Beamia, ja me ei voiteta sitä, koska se... Dragon Claw? Mulla on Intimidate. Jään, tol on kova movesetti. Mulla on okay. Intimidate. Unohdatte tärkeimmät asiat. Laki älä puhutu peliin. Saattaa kritata, ja se vei siltä puol HP:tä jo yhdellä iskulla. Meidän kannattaa käyttää sitä mahtpian. Elikkä... Ja se tekee Ice Beamin seuraavaksi. Se on tyhmä! Nyt se on tyhmä! Me prediktataan, että se on tyhmä. Ei saasta! Me saatetaan vielä elää se... Yamcha! Ei! Ei! Well, that didn't... Avenge her death! Avenge her! Kosta vaimosi puolesta! Aquajet ei tehnyt tarpeeksi aiemmin. Nyt se teki. Okei, vei teki nytte. Hyvä, damage rollit.
Okei. Ei. Legendaarinen Yamcha on kuollut. Okei, Yamcha oli vähän niin kuin Dragon Ballissa sitten. Yamcha, miksi sä oot niin paska? Nyt... Mä en tiedä, oliko tossa potionista apua. Nyt on kalja heti. Se tappaa meidät. Joo. Nuoret koittaa noin special defensiivinen malli. Yes. Mut meillä on vaan yksi potioni, so... Syteen tai saveen. Lähdetään sillä kunnialla, millä lähti Yamchakin. Kiitos molemmille teille tiimiäsenyydestä. Nyt me voidaan tuoda kenet tahansa. Okei, mutta mikä duo me halutaan tänne nyt seuraavaksi? Keillä on parhaat chanssit? Puhdistus. Täytyy sanoa huono tuuri siinä, että koska se arpoo kaikista iskuista, niin Ice Beam ekan salin yhdellä boksulla. Ei oo todellista. Ei me voida enää mitään. Yamcha ja Kuragel taisteli hyvin tähän asti. Jep. Oli kunnia taistella kanssanne. Eikä näytä tekevän mitään. Voltorb on se voimakkain Pokemon muuten. Side note. Tuo on Granidos. Shockwave ei tee mulle mitään, eli mulla on nyt varaa... Mulla on varaa yhteen potion ja yhteen Mariaa. Mut et krittaa sitten, mä en ota sitä. Taas potioni puolesta heldistä! No se käytti jo kaksi, joten sillä ei varmaan ole enempää. Nyt se Todnack on pois loppunut esineet kesken. Damn! Tää tyyppi on hakannut niin paljon kiviä, että siitä on tullut kyllä aika kova. Kyllä. Pustaava Voltorbi, kumminkin. Sarja, please, nyt vedät sen alas. Mä en tuhlaa mun kaikkia S-lyöntejäni vielä. Joo, jätetään mennään. Vielä pari käyttöä Lasterpurkesta, kun ei tiedetä, mikä se viimeinen boksu on vielä. Aivan. Se voi sinne potentiaalisesti olla vaarallisempi, koska se riippuu sinne ihan siitä, mikä se on. Mahdollisuus. Rypereon. Se on nyt oikeastaan vähän vaarallinen. Aamukaasu otetaan pieni, mut me ei sit resistata maata, että se on sitten hei hei, jos käy huonosti. Think you can take down next Pokemon like you did earlier? I think so. Ominous Wind! Katsotaas, miten hyvin se puree tuohon. Aika hyvin. Oh no! Well, Haamukasu kuolee, jos se ottaa se osuman. Toivotaan, että Sarja ei kuole. Sarja, please! Muuten mun pitää käyttää happopanssari. Sä oot tankki. Sä kestät. Mä ajattelin hetken mielessäni, että pitäisikö tehdä acid armori. Oh my god, Sarja. You did it. You did well. But now it's time to use the final potion. Älä kaivaudu uudestaan. Se kaivautu uudestaan. Nyt mä toivon, että mä olin hitaampi osapuoli meistä. Yksi niin power trikki voisi toimia. Koska silloin sä heikennät sen voimaa varmasti. Sarjalla ei ole hyvä ätäkki. Tehdään se. Toivotaan, että se auttaa tarpeeksi. Ei saasta! Tää designer Anne on aika kova. Joo. Kova se on. Me voidaan pyytää sitä designaamaan meille pari hautakiveä. Happopanssari nyt vastataan tulee. Bone Club. Nyt krittaa Haamukaasu se alas. Ei me voida menettää 4 Pokemonia heti. Ei se riitä. No, okei, nyt saadaan kaikista... Toivottavasti tekee jotain tyhmää. Meidän pitäisi silti elää toi jotenkin. Sinne menee tämä. Toivotaan, että riittää. 12, mä otan sen nyt. Älä tapa Haamukaasua. Ei per... No voi vitun perse! Okei.
Se on teistä kiinni. Eipä oo tainnut vähän aikaa olla näin vaikeaa ekaa gymiä. Ei todellakaan. Ois pitänyt vetää Revenge. Ihan vaan. Hei, Revenge on hitaampi priority. Oh, aivan totta. Se olisi vaan ollut hyvä thematic appropriateness. No, nyt me ainakin voidaan sonnustaa uusi tiimi saman tien. Joo, meillä on nappaamatta kahdelta routelta boksut tällä erää. So, meillä on kaksi boksissa, so me saadaan kokonaan täys tiimi, jos niiltä napaillaan. Yes. Tämä on noloa, hävisin... No, ei se on noloa hävitä ensimmäisen salijohtajan, jonkun täytyy olla ensin. Ja sä pistit, yes. Sä tapoit 4 Pokemonia. Wow, sillä oli kyllä, se oli yllättävän kova fightti. Ja sinä saat teon 7-6, mikä se on? Mä revin pelihousun, jos on heikkoiskus, Teltrox. Se on normaalisti, elikkä heitetään kivet sisään ja kivelle heikot boksut ottaa sitten enemmän damagea. Se on Metal Claw! Se ei ole huono. Ja kukaan mutta ei osaa kukaan sitä. Ei opi sitä. Katsotaan, jos lukaan okay. Oppii sen kehittyessään. Ehkäpä nyt alkaa olla semmonen aika, että ja tässä fightissa meni hetki, mennään lähettämään nämä yhdet ja otetaan ne meidän kaksi uutta pois sieltä boksista. Kyllä. Ei ole todellista, että tämmöstä käy, mutta tää on Nutslogen, Vedlogen ja kaikkien muiden challengeen henki, että tämmöstä sattuu. Kiitos Jamtsalle. Matkasi kesti vain 4 jaksoa, mutta you did well. Mä oon muistaakseni tehnyt jo boksin kuolema, mutta mä tein sen nyt uudestaan. Pian kun minä täyttäisin kaikki boksini Pokemonellaan. Olen pahoillani, mutta ainakin liityit rakkaimpien joukkoon. Että kuolemakin on ikuista. Wow, no ei päästy näkemään kuin hyvä meidän starterista tulee. No, aina on... Tämä on Yamchan kohtalo. Me ei edes tiedä, minkälainen meidän on naisia. Joo, vilkastaa sen vielä tähän loppuun, niin se on sitten päätöskohta. Mä sanoin toi Askafeella, nyt hei äijät turvat kiinni. Meidän. Ne katso siellä meikäläisen matsia sieltä pädeiltänsä. Heisti, downloadi, quick attack, confusion, psypimi, secret poweri. Aika kiva setti. Ja Sakun me tiedetäänkin oikeastaan. Joo. Nyt mennään hakemaan hieman pokettobolssia. Katsotaan saammeko yhtään rekrytoida membereitä tähän. Ehkä päätetään tämän jakso tähän ja otetaan ne ensi jakso alussa. Yes. Tai offscreenillä meikäläinen ehtii ne varmaan tuosta kiskasta itsekseen. Joo. Ja jotta vältetään kaikki ylimääräinen kuoleminen, otetaan nyt 6 potionia, mutta koska minä saan käyttää näitä vain tietyissä tilanteissa, niin syyt. Ja repeleitä 2 kipoletta. Noin. Tämä katastrofaalinen päätös tälle episodille saa olla se katastrofaalinen päätös enempää kuolemia varmaan tässä episodissa. Mä en kestäisi. Ensi kerralla me selvitetään, mitä Team Galacticon oikeasti pyrkimyksiltään lähdetään Floroma Towniin. Kukkakedolle kirmaamaan. Se on kivaa touhua. Joten kiitos tästä episodista ja me nähdään ensi kerralla seuraavassa Pokemon Platinum Randomizer Kombolokki jaksossa. Tuossa on minun puolestani morjentees. See ya. Hei Arska, onko sulla vielä se hiekkalpio? On. Well, nyt mennään kaivaa hautoi. Kaivetaan se tunneli auki. Mennään hiekkalaatikolle! Hei, mä en kuitenkaan jaksa kaivaa millään lelulapiolla, niin me joko otetaan yksi näistä raktoreista, tai sitten me haudataan ne tähän hiilikosan alle. Sekin käy. Kohtelemme tiimiläisemme huonosti, olen paha isäntä!